Tervetuloa seuraamaan Eskilos Play Sekiro-maailmaa. Menemme yrittämään assinaa. Alright, and we are ready to go. Paska. Ei ole helppo päästä tokavaiheeseen. Tässä bossissa pitää olla paljon jaksamista. Hyppäsi jo kauas, etteikö sä tajua? Vittu, ihan reilu bossi on oikeastaan. Bossina on ihan hyvä. Ei pitäis kuolla. Pitäis tappaa sit enemmän kuin se tappaa minua. Niin, jes. Hyvä, okei. Okay. Mä pääsen tokavaiheessa, jes! Ja deflektaan salamat mun viuhkaa, se on mun suunnitelma. Juo nyt sitä olematon hiiliä, vittu! Vois jo! Ja se oli siinä.